No niin, nyt on keskiyö, aloitetaan pelaamaan ja vanhempi saa heittää ensin. Okei. 3. 1, 2, 3. Kello on 3 yöllä. 2 YK, kello on nyt 2 yöllä. 1, 2, 3, 4. Kello on 7 aamulla. YK, nevi. Munkin kello on 7 aamulla. YKK, ne. Minulla on kello 11. Se on aamua vielä. 5. YKK, nevi. No niin, kello on nyt 12 päivällä. Oho. 1. Nyt Tarkkana. me mennään tänne. Eli kello 13. 2, 3, 4, 5, 6. Nyt on kello 17. Alkaa olemaan jo iltapäivää selvästi. 5. YKK, nevi. Eli munkin kello on 17, eli 5 iltapäivä. 4. 1, 2, 3, 4. Nyt on mun kello 21, eli 9 illalla. 1. Nyt mun kello on 6 illalla. 1, 2, 3. Ja näin 4, 5. Nyt mä voitin tämän kisan, eli vuorokausi oli mennyt siinä. No niin, eli se on sitten kello 24 ja loppu